Jumalan armoa ja rauhaa jokaiselle katsojalle. Ja me ollaan täällä Viikissä ja mä oon tosiaan Teemu Samuel Koskela ja 26-vuotias. Ja mä tulin uskoon vähän yli 10 vuotta sitten, noin 11 vuotta sitten, 15-vuotiaana, 9-luokkalaisena. Kaveri oli uskoiseksi Mikael ja kutsui mua Helsingin Saalemin nuorten ilta. Ja siellä nuorten illassa sain kohdata Jeesukseen, sain kohdata hänen läsnäolonsa ja silloin tiesin ekan kerran elämässä Jumala oikeasti todellinen, hän on olemassa. Ja mä rukoilin Jeesusta ja mä koin, mä sain yhteyden hänen kanssaan, sain rauhan sydämeen ja sillä mä tulin uskoon. Ja sitten siitä lähtien niin Herra alkoi sitten jotenkin johdattamaan niin kuin vielä niin kuin tarkemmin myös sitten, kun alkoi kuulla Jumalan ääntä enemmän. Mutta aluksi mä rakastuin Jumalan sanaa ja luin paljon Jumalan sanaa. Ja sitten oli yksi Tom-niminen veli, joka sitten tuli mun luokse ja sanoi, että sun on aika oppi kuulee Jumalan ääntä. Sitten Jumalan kuulemisen kouluun tulla. Ja sitten mä olin viettää aika rukouksessa niin hiljaisuudessa. Ja olettiin esimerkiksi 10 minuuttia ja hiljentyi Jumalan edessä. Sitten Jumala alkoi näyttää näköjä ja alkoi puhumaan ja opettaa niin Jumalan kuulemista myös. Ja Markku Veilo myös oli suuri rohkaisu siihen Jumalan kuulemiseen kyllä ja profetaalisuuteen. Käynyt hänen tilaisuudessa Helsingin Sionissa ja kuulun Malmin Saalemin helluntaiseurakuntaan. Ja mulla on tullut vahvasti sydämen myös Eesti ja siellä mä oon käynyt lähetystyössä. Mä oon yhteensä noin vähän vajaa vuoden, ehkä 11 kuukautta suunnilleen arviolta on ollut Eestin maalla ja oppinut Eestin kielen siellä. Ja siellä puhunut myös nälänhädästä ja siellä mun tuli sydämelle tässä puhua nälänhädästä. Että nälähätä tulee Suomeen, nälähätä tulee myös Eestiä, musko tulee monin paikoin nälähätää. Rukouksessa kun olin, niin Jumala antoi mulle näyn Eestin lipusta ja puhui mulle, että mene Eestiin. Ja Jumala antoi sinnekin se tehtävä, että siellä puhua myös, että nälähätä tulee myös sinne Eestiin. Ja ehkä ekoja kertoja, kun Jumala puhuu nälähädästä, on niin kuin, saattaa olla 2012-2013 vuonna, että siitä, noin 8 vuotta sitten. Ja Jumala puhui monien näkyjen kautta ja sanomien kautta, kun on rukouksissa ollut, niin nälänhädästä. Ja siitä, että sen sama aika tulee semmoinen elonleikkuaika, herätyksen aika hengellisesti, että on nähnyt niin kuin näyn niin kuin että sirppi niin kuin lähetään samaan aikaan, kun tulee nälänhätä. Että sama aika tulee semmoinen elonkorjuu aika hengellisesti. Et mä uskon, että sen niin kuin vaikean ajan kautta tulee sekä Suomeen että Eestiin ja myös varmaankin moniin muihin maihin myös tulee nälänhädän ja vaikean kautta herätystä. Mutta nälähätä tulee Suomeen ja Eestiin ja tulee sen kautta herätystä. Jumala on näyttänyt mulle useampia erilaisia näkyä niin kuin nälänhädästä. Semmoisia, että leipää jaetaan esimerkiksi kahtia ja jaetaan sillä tavalla toisille. Että on niin vähän leipää, että sen pienikin pala niin kuin jaetaan niin kuin kahtia. Mä oon nähnyt, että rahan arvo laskee hyvin paljon, koska mä näin, että oli semmoinen suuri setelinippu, joka vaihdettiin yhteen leipäpalassa. Et mä uskon, että tulee todella nälänhätä. Ja rahan arvo tulee laskemaan, koska silloin on tärkeää, että ihmisillä olisi vain ruokaa, koska oikeasti tulee nälänhätä ja silloin ei paljon auta se raha, vaan silloin että on jotain syötävää. Mutta se, mikä on sydämellä tosiaan, on se myös nälänhädän lisäksi ja herätyksessä niin kuin Israelin kansan paluu. Mä uskon, että tulee Israelin kansan paluu tulee voimakkaammin aalta niin kuin vaikean ajan kautta. Tulee herätystä nälähädän kautta, niin sitten myös Jumala sen vaikeanaan kautta valmistaa kaiken valmiiksi hänen kansansa Israelin kansan palulle omaan maahansa. Näin mulle on myös sanottu rukouksia. Mä oon myös Israelin kansan palusta nähnyt useampia näkyjä ja saanut sanomia, että mä uskon, että sen vaikeanaan kautta myös tulee itse muuttamaan sitten Israeliin. Ja paljon tulee Suomesta ja Eestistä lähtee ja myös monista muista maista. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että pohjoista maasta ja kaikista maista on Herra, että karkottanut Herra kokoa kansansa Israelia vie omaan maahansa. Ja uskon, että se tapahtuu hyvin pian vaikeanaan kautta. Ja uskon, että Jumala mulle antoi sen näyn, että itsekin tulen sitten myös muuttamaan Israeliin sen vaikean kautta. Uskon, että Suomessa on paljon Israelin heimoon kuuluvia ja myös Eestissä. Että uskon, että Jumala on puhunut siitäkin. Mutta tärkeää on, että uskon, että ikään kuin herätyskello tulee soimaan. Mä olen nähnyt myös näyn herätyskellosta. Ja Jumala puhuu, että herätyshuuto tulee kaikumaan läpi tämän maan. Ja ne, jotka heräävät, he pelastuvat. Mä uskon, että ikään kuin herätyskello tulee soimaan, herätyshuuto tulee. Ja ne, jotka herää siihen herätyshuutoon, niin kuin esimerkiksi Johannes Kastaja oli niin kuin huutava ääni erämaassa, ja hän oli semmoinen herättelijä, niin mä uskon, että tulee semmoinen herätyshuuto ja herätyskello soimaan. Ja ne, jotka heräävät siitä synnin unesta, etteivät enää elää synnissä, vaan
että heräävät valvomaan sitä hengellistä tilaa. Heillä on puhdas sydän, Jeesuksen verellä pesty, Jeesuksen ristin veressä pesty puhdas sydän. Että he valvovat hengellisesti, ovat raittiita, eivätkö ole juopumuksen hengestä, maailman hengessä, elä synnissä. Niin puhdas sydäminen pelastuu silloin tosiaan taivaaseen sitten. Eli ne, jotka heräävät siihen herätyshuutoon niin, ja herätyskelloon, niin he pelastuvat. Mä uskon, että vielä on vähän aikaa. Jumala näyttää, että nyt on valmistautumisen aika. Mä oon näyttänyt mulle paljon niinku, no eestin kielessä on taikinarulla, mutta se on kaulinta ja taikina. Nyt valmistetaan. Usein kun mä rukoilen, mä näen sen saman näyn, että tulee kaulina taikina. Jumala puhuu, nyt valmistetaan herätykseen. Ja nyt on valmistamassa aika niin kun, siihen tulevaan nälähädän aikaan, vaikeassa aikaan ja herätyksen aikaa. Ja valmistamisen aika olisi tärkeää, niin kasvaa hengellisesti. Et Jumalan sanan kautta me muutumme enemmän Kristuksen Jeesuksen kaltaiseksi, kun me katsomme sitä peiliä Jumalan sanan niin kuvastimesta, niin se, me näemme itsemme siinä valossa, että missä meidän tulee muuttua. Miten Jumala haluaa muuttaa meidän mieltä hänen sanansa kautta, hänen pyhän henkensä kautta ja puhdistaa meitä niin kuin vedellä pesten sanan kautta ja Jeesuksen ristin veressä. Ja pyhä henki haluaa meitä uudistaa ja muuttaa. Mutta tärkeää on myös niin kuin hengellisesti valmistautua nälänhätään, että oppii kuulemaan Jumalan ääniä ja elää Jumalan johdatuksessa. Jumalahan tahtoo, että me vaeltaan pyhässä hengessä, niin kuin Raamattu opettaa, että vaeltakaa pyhässä hengessä ja täyttykää hengellä. Jumala haluaa, että me kuullaan Jumalan ääniä ja vaeltaa hengen johdatuksessa päivittäin. Me voitaisiin tehdä hänen tekojaan. Hän tekee tekoja meissä, eikä me itse. Mutta myös on tärkeää valmistautua nälänhätään muutenkin, että myös niin kuin esimerkiksi mun isälle Jumala on myös puhunut asioita ja tiedän joitakin muita, joille Jumala on puhunut myös nälähdästä ja vaikeista ajoista. Ja tärkeä on esimerkiksi, että maakellari voisi olla hyvä, jos ihmisellä on mahdollisuus siihen, koska aina ei sähköt toimi. Semmoista sanaakin on tullut, varsinkin mun isälle rukouksesta. Aina ei sähköt toimi, on tärkeä niin valmistautua myös siihen. Ja mä sain kerran rukouksessa ihan lähiaikoina semmoisen sanan, että ennen kuin lähdetään tuonne Eestiin, tuon kuukauden reissuun, tässä vähän yli kuukausi sitten sain semmoisen sanan, että nälänhätä tulee Suomeen niin kun, ja se alkaa, mä uskon, laimeana noin 3 vuoden päästä. Semmoinen sana mulla tuli. Mutta sitten Jumala sanoi, että se on ehdollinen profetia ja se voi olla, että se alkaa vasta 4 vuoden kuluttua, koska tietyt asiat pitää tapahtua ennen sitä. Että varmaan, että ihmiset saa valmistautua ja Jumala tietää, mistä se kaikki asiat siinä pitää olla. Mutta minä uskon, että hyvin pian tulee nälänhätä Suomeen ja myös Eestiin. Ja Jumala sanoi myös siinä, musta oli kuin sama rukoushetki vai toinen, mutta Jumala puhui myös rukouksia lähiaikoina, että moniin paikoina, tulee moniin paikkaan, tulee samanaikaisesti nälähätä ja sen tähden ei ole ketään muuta auttaa kuin ainoastaan minä, sanoi Jumala niin kuin rukouksessa. Ja sen takia, että Jumala vie ikään kuin polville ja tosi vaikeanajan kautta ja että ei voi odottaa, että tulee apu jostain muualta, toisesta maasta tai valtiosta, kun monessa muussa paikassa tulee samaan aikaan nälähätä, niin ei niin kuin haluta niin kuin tai varmaan ole apua niin kuin tuoda muualta, joka on paljon. Mutta mä uskon, että aluksi tulee laimeena nälähätä ja sitten se menee raskaan. Mä uskon, että ihmisiä myös kuolee siihen nälähätään ja hyvin pian alkaa se nälähätä. Vaikka inhimillisesti voisi ajatella, että välttämättä ei niin kuin, tule hyvin pian, mutta minä uskon, että hyvin pian tulee nälähätä muutamien vuosien päästä alkaa. Mä uskon, että tulee Suomeen, Eestiin ja niin tulee samaan aikaan, tulee elonleikkuu, herätyksen aika tämän nälähätän kautta sekä Suomeen että Eestiin. Ja myös uskon, että monen paikka tulee samaan aikaan nälähätä ja sen tähden ei ole muuta auttaa kuin ainoastaan Herra. Sitten siinä tilanteessa hän vaikean kautta tuo tämmöistä herätystä ja hän nostaa tietenkin palvelijoitansa myös, jotka puhuvat hänen sanansa ja profeetteja, jotka ohjaa sitten kansaa oikeaan suuntaan ja myös Jumalan kansaa. Tärkeää on niin kuin valmistautua herätykseen, että meillä olisi niin kuin terävä sirppi esimerkiksi. Me voitaisiin olla valmiita niin kuin kypsää viljaa, kun ihmiset tulee kypsäksi silleen, että valmiit ottaa Jumalan sana evankeliumin vastaan. Nyt mä uskon, että enemmän kylvämisen aika ja paljon Jumala kutsuu nyt rukoukseen. Jumala kutsuu nyt rukoukseen seurakuntaa. Ja nyt on paljon tärkeää rukoilla, valmistautua niin kuin hengellisesti siihen nälähätään, myös itse kasvaa hengellisesti ja myös kylvää Jumalan sanaa. Ja nytkin saa leikkaa tietenkin kypsää viljaa. Kiitos Jumalalle, että on niitä, jotka haluaa kääntyä ja tulla uskoon. Mutta mä uskon, että semmoinen suurempi elonkorjo leikkuaika tulee siis sen nälähädän kautta sekä Suomen että ees. Silloin kypsiä viljaa, niin tärkeää, että ihmisellä olisi valmiita, olisi semmoisia valmiita sadonkorjaajia, elonkorjaajia, jotka voi hengellisesti sitten niin kuin kypsän viljan niin kuin koota ja luoda Jeesuksen luokse. Tärkeää, että se meidän sanoma on raitis ja terve, että parannussanoma, koska ei ole pelastusta ilman parannuksen tekoa, ei ole syntien anteeksi saamista ilman parannusta. Niin kuin Jeesus käski meitä julistamaan
kun se Luukkaan evankeliumin lopussa on se, että parannusta syntien anteeksi saamiseksi hänen nimessä, että syntien anteeksi saamista ei ole ilman parannusta Jumalan sanan mukaan, että joka syntiset tunnustaa ne hylkää, niin hän sitten saa armoja. Jumala on ylpeitä vastaan, että ei ylpeä saa armoa, ellei hän nöyry. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrä saa armon, opettaa Jumalan sana, että Jumalan armo tulee vain ainoastaan aitoon, vilpittömään sydämen parannukseen, kääntymykseen, katumukseen ja Jeesuksen vereen uskomalla, koska Jeesus sovitti meidän syntimme pahattekomme ristillä ja hänen kauttaan saa yhteyden Jumalaan. Jeesuksen veren kautta puhtaus on meidän yhteyden pyhässä hengessä Jumalaan. Ja sitten on tärkeää niin oppia elää Jumalan yhteydessä ja oppia tuntea hänen sanaansa ja sanan kautta Jumalaa ja pyhässä hengessä oppia vaeltamaan, kuulla Jumalan äänen rukouksessa ja Jumalan sanan kautta elää näin. Mä uskon, että tulee tosiaan nälähätä Suomen eesti ja monin paikoin ja sen vaikean ajan kautta tulee sitten herätystä. Ja Jumala lähettää samaan aikaan sirpin, silloin tulee elonkorju aika hengellisen nälähädän kautta. Mä uskon, että Jumala tekee silloin myös ihmetekoja siinä nälähädän aikaa. Jumala näyttää myös semmoisen näyn nälähätä liikkuu, että oli semmoinen, mä oon useamminkin nähnyt semmoisen näyn, että on niin kuin esimerkiksi kattila, missä on ruokaa, ja sitä ruokaa otetaan se kattila, mutta se ruoka ei lopu. Sitä vaan niin kuin, sitä otetaan ruokaa ja laitetaan, mutta sitten se vaan lisääntyy. Et mä uskon, että Jumala tekee tämmöisiä ruoka-ihmeitä myös, niin kuin Jeesus teki, ja kun hän oli täällä maan päällä. Hän tekee samoja ihmeitä myös nälähdä aikana. Jumala pitää huolen omasta kansastaan, ja haluan lohduttaa sua sanomalla myös tätä, ja rohkaista sua, että Jumala pitää huolen omasta kansastaan. Että niitä, jotka Herraa pelkävät, niin tosiaan, se heille koittaa myös se vanhuskauden aurinko, jonka siipiä alla on parantuminen. Että Jumala vapauttaa, parantaa, lunastaa omaa kansansa ja myös niin kuin Israelia ja vapauttaa viehdät meidän oman maansa vaikean ajan kautta, mikä on myös tulossa. Ja kaikista niistä maista, joihin hän on karkottanut, ja varsinkin pohjoisesta maasta ja kaikista maista. Esimerkiksi puhutaan Jeremia 2.3. siitä, Jesaja 11, ja sitten Hesekielisenä kuolleet luut, niin siinä puhutaan kaikki Israelin heimot, eli kaikki 12 sukukuntaa. Jaakobin pojista ja heidän jälkeläistään. Jumala kokoaa heidät, tekee heidät eläviksi jälleen, vie oman maansa Israeliin. Ja mä uskon, että tulen itsekin muuttamaan sinne. Tärkeää on nyt valmistautua rukouksessa. Se, mihin Jumala niin kutsuu, mä uskon seurakuntaa, niin paljon rukouksia, esirukouksia. Et olisi niin tärkeää, että olisi enemmän rukouskokouksia. Vähän huolestuttavaa, kun on niin vähän rukouskokouksia niin kuin seurakunnissa, että Jumala haluaisi, että Jumalan hengen innoittamaa rukousta olisi paljon. Jumalan henki voisi innoittaa meidän rukouksen niin, että me saadaan voittoja niin kuin hengen maailmassa, koska meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan henkivaltoja vastaan taivaan avaruuksissa. Että me Jeesuksen nimessä siunaamme, Jeesuksen nimessä rukoilemme, Jumalan hengen innoittamia rukouksia, niin silloin se henki, joka on meissä, joka on suurempi kuin maailmassa, niin saa voittoja niin kuin hengen maailmassa, näkymättömässä maailmassa, että ihminen ei fyysin silmin näe. Että Jumala haluaisi, että me nyt paljon rukoiltaisiin, esirukoiltaisiin. Myös herätyksen puolesta ja sitä, että me saataisiin viisautta Jumalalle profetaalisesti niin kuin käydä hänen valkeudessa, käydä hänen hengessä, elää puhdasta pyhää elämää ja myös sitten viisautta siihen tulevaan nälähätään ja myös elonkorjuuseen aikaa. Tärkeää, että me julistamme suoraan sanomaan niin kuin, tietenkin armosta ja rakkaudesta myös rakkaudellisesti, lempeästi, sävyisesti totuutta rakkaudessa, että julistetaan parannusta ja syntien anteeksaamista, Jumalan armosta, uskosta vapahtaa Jeesukseen aitoon vilpittömän sydämen parannukseen ja katumukseen. Että vain Jeesuksen veressä on synti anteeksi ja pelastus. Että se on se tärkein sanoma. Ja kun Eesti tosiaan Jumala myös lähettänyt, siellä mä oon saanut myös puhua tästä nälähädästä, Israelin kansan paluusta, mikä tulee te vaikeiden aikojen kautta. Ja Jumala johtako meitä eteenpäin. Okei. Ja sinä, joka et vielä tunne Jeesusta, henkilökohtaisena pelastajanasi ja herranasi, jos sä tänään tahdot antaa sun elämäsi Jeesukselle, hänelle, joka vain voi ihmisen sielun pelastaa ja antaa puhtaan sydämeen kaikki meidän synnit anteeksi Jeesuksen ristin veressä, niin sä voit tänään rukoilla tässä mun kanssani ja perässä, tai vaikka myöhemminkin saat rukoilla tehdä sen valinnan, mutta jos sä tahdot nyt, voit rukoilla näin, että rakas Herra Jeesus, Jeesus, tule minun elämääni, tule Herra minun sydämeeni, minun Herrakseni ja minun vapahtajakseni. Jeesus, minä uskon, että sä oot kuollut minun kaikkien syntieni tähden ristillä ja olet sovittanut kaikki pahat tekoni ja väärät asenteeni. Jeesus, tule minun elämääni ja sydämeeni, Herrakseni ja vapahtajakseni. Puhdista minun sydämeni kaikesta synnistä, kaikesta vaan sinun sanasi ja tahtoasi vastaan rikkonut. Jeesus, mä otan sinut vastaan pelastajana ja herranani. Jeesuksen nimessä rukoilen.
Aamen. Ja kun sä näin rukoilit vilpittömästä, aidosta sydämestä, ja sä turvaat, uskot Herra Jeesus, hän on kuollut sun tähtesi ristillä, ylösnousut kuolleesta, niin hänellä on valtaan taas syntisi anteeksi. Saat kokea sen niin kuin puhdistuksen sisäisessä maailmassa, puhtaan sydämen Jeesuksen veren kautta, ja saat kokea sen, niin kuin, saat sen ihmeellisen rauhan sydämeen, jonka Jeesus antaa uskova ihmisen sydämeen. Kun sä rukoilet ja rukoilet näin vilpittömästi, niin usko sä saat kokea sen rauhan ja yhteyden Jumalan kanssa. Ja Jumalan siunasta sinulle, hyvä katsoja, ja Jumala rakastaa sinua, haluaa meitä auttaa myös nälän hetkellä ja vaikeana aikana, ja haluaa tukea meitä. Jumala rakastaa sinua ja haluaa auttaa ihmistä. Siunausta sinulle. Aamen.